Karhua mä metsästän, tahdon saada suuren. Täällä selkeästi haukkuu Martta. Tuolla se karhu on. Siinä se saalis taitaa olla. Minun on nyt kyllä mentävä katsomaan. Täällä minä tulen katsomaan, osuinko minä saalisen. Hyvänen aika! Onneksi on tämä vammaisurheilukeihäs, millä se on tapettu, mutta karhuhan on suolistettava, ettei mene lihat hukkaan. Kiitoksia Katri haasteesta. Haaste on nyt suoritettu ja kaatoryppyhän on pakko siis ottaa. Ja sitten haasteen eteenpäin välitän tietysti ystävälleni Marenalle, joka ei ole vielä haastettu. Ja totta kai Tuppuraisen ehdoton viime kesän suosikki Tuomas Peltonen. Ja totta kai Pyykäsen Maria. Miehiä on saatava lisää mukaan, jotta Luomajärven Jyrkikin saa vielä haasteen. Ei muuta kuin haastetta kehiin, ja jos 24 tunnin kuluttua ei ole haastetta suoritettu, niin se on sitten laatikollinen lonkero.